vielä vähän pidempi. Niin... Kuuluuhan nyt sinne taaksekin. Huonosti. Päällä. Edelleenkö huonosti? Kyllä. Kokeiletko tätä mikrofoni? Kokeilen. Kuuluuko nyt yhtään paremmin? Hyvä. Puhun siis tästä. Oikein hyvää huomenta kaikille. Kaikille tässä salissa, siellä toisessa salissa ja sitten siellä etäkatsomoissa. Olen tosiaan Hanne Kalmari ja tämän LAPE lasten ja perheiden muutosohjelman hankepäällikkö. Ja avaan tämän tilaisuuden. Nyt on kyseessä itse asiassa toiset LAPE-päivät, mutta tietyllä tavalla katsoen voi ajatella, että nämä ovat ensimmäiset LAPE-päivät, sillä ne tammikuun lopussa nimellä Tuumasta toimeenpidetyt LAPE-päivät, niitä ehkä vähän rajoitti ja rasitti se, että silloin valitettavasti maakunnallisten muutoshankkeiden projektityöntekijöistä aika pieni määrä oli vasta paikalla tai rekrytoitu. Ja nyt näillä päivillä niin meillä on siinä mielessä mahdollisuus tavoittaa maakunnallisten hankkeiden tulevat tai juuri hiljan aloittaneet työntekijät lähes 100%. Näin toivomme. Muutoshankkeiden työntekijät olette todellakin aloittaneet aika eri tahtiin. Jos oikein muistan, niin ensimmäinen muutosagentti taisi aloittaa viime vuoden lokakuun puolella 2016 ja sieltä sitten tipotellen innokkaita LAPE-henkilöitä on tullut mukaan siten, että viimeiset aloittavat nyt varmastikin kesäkuussa. Mutta tällä hetkellä toivon, että tämä tilaisuus ja tämä esitys tavoittaa valtaosan teistä. Näin ollen on hyvä tässä katsauksessa, tässä puheenvuorossa kerrata tietyt LAPEn ydinasiat, koska on todella tärkeää, että me jotenkin hahmotamme riittävän samalla lailla sen, miksi me olemme LAPEa tekemässä, mitä me olemme LAPEssa tekemässä, mitä me sillä tavoittelemme, mitä me teemme. Osalle tämä on tutumpaa ja osalle teistä hiljemmin aloittaneista niin todennäköisesti uudempaa. Ihan ensinnä siitä, että miksi LAPE on sisällöltään sellainen kuin se on. Ja siellä taustalla on toki paljonkin tekijöitä, mutta nostaisin esiin kolme keskeistä tekijää, jotka ovat vaikuttaneet LAPEn sisältöön ja LAPEn tavoitteisiin. Niistä ensimmäinen ehkä kaikkein keskeisin on, että tällä hetkellä eri mittarit, eri tutkimukset, eri raportit kertovat meille, että lasten nuorten hyvinvointi eriarvoistuu. Vaikka valtaosa voi lapsista nuorista hyvin, kansainvälisestikin vertailtuna, niin meillä on se noin 10%, vähän mittarista riippuen alle tai yli 10%, joille hyvinvoinnin vajeet, hyvinvoinnin riskitekijät näyttävät kasautuvan ja kohdentuvan. Ja valitettavasti näyttää siltä, että tämä ilmiö myös muuttuu ylisukupolviseksi. Eli ne lapset ja nuoret, jotka kiertyvät, joiden kehityskulku näyttää kiertyvän sille negatiivisemmalle kehitysuralle, niin pysyvät siellä myös seuraavissa sukupolvissa. Ja että ne kehitysurat koko ajan karkaavat, hyvä kehitysura ja negatiivinen kehitysura koko ajan kauemmaksi toisistaan. Toinen syy on se, että meidän lasten ja nuorten palvelut ovat kovin sirpaleisia. Ne on sitä hallinnoltaan ja ne on ihan fyysisiltä toimipisteiltään sitä. Ja se tarkoittaa erityisesti niiden lasten ja perheiden näkökulmasta, jotka tarvitsevat useampia paljon palveluita, niin se on kovin, kovin hankala ja työläs tilanne. Myös näitä lapsia ja nuoria koskeva asiakastieto kiertyy todella moniin eri rekistereihin ja on ei riittävässä määrin tällä hetkellä eri ammattilaisten jaettavissa. Meillä on myös palvelujärjestelmässä
ammattilaisten kohdalla sellaista osaamisen vajetta, joka näkyy kohtaamisen ongelmina tai puutteina lasten ja nuorten perheiden kohtaamisessa. Kolmas tekijä on se, että meidän palvelujärjestelmän kustannusrakenne on vääristynyt sillä lailla, että kustannukset syntyvät sanoisinko väärässä päädyssä. Eli valtaosa kustannuksista syntyy korjaavissa palveluissa ja se täytyisi saada käännettyä. Näiden kolmen keskeisen tekijän pohjalta niin Lapen sisältö on rakentunut kahdeksi suureksi muutoskokonaisuudeksi. Toisaalta teemme isoa muutosta palveluihin liittyen, lasten ja nuorten palveluihin liittyen, ja toisaalta isoa muutosta toimintakulttuuriin. Toimintakulttuurissa tavoittelemme toimintakulttuuria, joka perustuu ja lähtee liikkeelle lapsen oikeuksista, lapsen edusta, ja toisaalta toimintakulttuuria, joka perustuu nykyistä vahvemmin tietoon. Palveluissa se ehkä iso perimmäinen tavoite palveluiden osalta on se, että saamme niitä integroitua nykyistä paremmin yhteen ja saamme painopistettä siirrettyä varhaisempaan tukeen. Mutta vaikka me teemme todella isoa muutostyötä ja te teette siellä maakunnissa isoa muutostyötä palveluihin liittyen, niin ne palvelut täytyy pitää kirkkaana mielessä, että ne palvelut itsessään eivät ole meidän tavoite. Lapessa meidän tavoitteemme on se, että lasten ja nuorten hyvinvointi paranee ja eriarvoisuus vähenee. Ja tämä tavoite on se, joka vaatii meiltä sitä, että me teemme tätä työtä yhdessä yli sektorirajojen ja toisaalta, että me saamme sen painopisteen siirrettyä sinne varhaisempaan vaiheeseen. Vanhemmuuden tuesta kuulemme tänään tässä myöhemmin aamupäivällä useammankin esityksen. En mene nyt tässä yksityiskohtiin, mutta en toisaalta voi jättää sitä mainitsemattakaan, jos tarkoitus on koota yhteen ja pähkinänkuoreen Lapen ydin. Vanhemmuuden tuki on Lapen ytimessä. Me lähdemme siitä, niin kuin varmasti me kaikki lasten ja nuorten parissa työskentelevät lähtevät, että jokainen lapsi kehittyy vuorovaikutuksessa läheisten ihmistensä ja lähiympäristönsä kanssa. Ja jos me haluamme tukea varhaisessa vaiheessa lapsen hyvinvointia, me lähdemme liikkeelle vanhempien kotien tukemisesta. Sitä vanhemmuuden tukemista tai vanhemmuuden tuki on jotenkin rakennettu sisään oikeastaan vähän niin kuin kaikkeen siihen, mitä Lapessa teemme. Se on toki ihan sellaisia konkreettisia asioita, niin kuin vaikkapa näyttöön perustuvien menetelmien implementaatio tai tänäänkin esillä oleva vanhemmuuden suunnitelma, uusi väline ero vanhemmille. Mutta se on itse asiassa sisäänrakennettuna kaikkiin niihin kehittämiskokonaisuuksiin, joita siellä maakunnallisessa muutostyössä teette. Ja parantamalla vanhemmuuden tukea me olemme vahvistamassa lasten hyvinvointia ja vähentämässä sitä eriarvoisuutta. Tässä kohtaa täytyy myös sanoa, että Lapessa ajatellaan ja nähdään vanhemmuuden tuki hyvin laajasti, koska hyvin laajaa ja monimuotoista on myös se vanhemmuuden tuki, jota meidän lapset, nuoret ja perheet ja vanhemmat tarvitsevat. Se on toisille konkreettista avun tarvetta vaikkapa kotipalvelun muodossa, tai se voi olla järjestösektorin tuottamaa vertaistukea tietyssä elämäntilanteessa. Se voi olla intensiivisempää, korjaavampaa, hoidollisempaa vanhemmuuden tukemista ja monenlaista asiaa siltä väliltä. Mutta tämä ehkä vaan tämmöisenä muistutuksena, että kun me puhumme Lapessa vanhemmuuden tuesta, me puhumme siitä hyvin laveasti ja monisisältöisenä. Sitten kuinka me tätä Lapea toimeenpanemme? Tässä on muutamia sellaisia ydinviestejä ja ihan ensimmäisenä tämmöinen aika yksinkertaiselta näyttävä nuolikuvio, joka on kyllä minun takaraivooni iskostunut ja iskostettu.
tämän Lape-kauden ajaksi. Se nuolikuvio kertoo sen, että Lapessa tehdään pysyvää muutosta. Me lähdimme liikkeelle tietyltä tasolta vuonna 2015 ajatellen vaikkapa lasten ja nuorten hyvinvointia, palveluiden toimivuutta. Ja me tavoittelemme sen ja me viemme ne uudelle tasolle vuoden 2019 alkuun mennessä. Kehittämistyö toki jatkuu senkin jälkeen, mutta siitä me lähdemme, että se uusi taso pitää siitä eteenpäin. Eli Lapessa tehdään pysyvää muutosta, otetaan se kaikki me lähtökohdaksi. Toinen, mikä kannattaa muistaa, että tämä on toimeenpano-ohjelma. Tässä tehdään muutosta kehittämistyötä yhteisten toimeenpanosuunnitelmien pohjalta, mikä tarkoittaa, että sitä tehdään hyvin laveasti ja hyvin samansisältöisesti eri puolella maata. Täytyy katsoa, täällä on aika paljon valoa tulee, mutta toivottavasti näkyy tuonne takaosaan. Tämä on tämmöinen Lapen tiekartta, josta näkyy, että Lapen vuosi 2016 kului oikeastaan valmistautumiseen tähän vaiheeseen, missä me nyt olemme, eli toimeenpanoon. Tämä on todella laaja muutoshanke ja näin ollen myös se valmistelu vei pitkän aikaa, näin voi sanoa. Ja nyt meillä on sitten vuodet 17 ja 18 aikaa toimeenpanna se, mitä me valmistelimme vuoden 16 aikana. On hyvä muistaa, että Lapea toimeenpannaan tavallaan kahta eri reittiä. Toisaalta iso työ tapahtuu maakunnallisten muutoshankkeiden kautta. Niiden 19 hankkeen kautta, tai jota te siellä eri puolilla Suomea viette eteenpäin, ja jotka sisällöllisesti kohdentuvat näihin Lapen neljään eri kehittämiskokonaisuuteen. Toisaalta Lapea pannaan toimeen myös kansallisen tason kehittämistyön kautta. Se on toinen, joka kulkee sen maakunnallisen muutostyön rinnalla. On monia asioita, joissa ne limittymät ja lovittuvat liittyvät vahvasti yhteen, mutta molempia tarvitaan. Ja sitten kannattaa muistaa tässäkin kuvassa on se, että kuten aiemmin jo sanoin, tämä ei pääty vuoden 18 loppuun, vaan se, mitä olemme saaneet aikaan tehdyksi valmiiksi vuoden 17 ja 18 aikana, ne ovat se pohja ja se, miltä kehittämistyö jatkuu vuodesta 19 eteenpäin. Ja tokikin sitä kaikkea työtä, mitä me teemme nyt tänä ja ensi vuonna, arvioidaan, siitä vedetään johtopäätöksiä ja se toimii pohjana sitten niille linjauksille, joita lasten, nuorten, perheiden palveluiden kokonaisuuteen, sen toimintaan ja ohjaukseen liittyen tehdään. Katsotaan hiukan tarkemmin. On hyvä tietää myös maakunnallisissa muutoshankkeissa se, että kuinka tämä kärkihanke on organisoitunut. Nyt ensinnäkin kaikilla varmasti on jo tieto tässä vaiheessa, että viime vuoden lopulla tehtiin se iso ja merkityksellinen ratkaisu, että tämä kärkihanke siirrettiin kahden ministeriön vastuulle. Ja täällä kuvan alalaidassa on meidän kaksi vastuuministeriötä, STM ja OKM, ja kaksi vastuuministeriä, perhe- ja peruspalveluministeri Juha Rehula ja opetusministeri Sanni Grahn-Laasonen. Ehkä heidän osaltaan voisin sanoa sen, että ministerit ovat ottaneet tämän Lapen eteenpäin viemisen ja Lapen yhdessä eteenpäin viemisen todella hyvin vakavissaan. He hyvin painokkaasti haluavat lähettää kentälle sen viestin, että Lape-muutosohjelma on todellakin kaikkien lasten, nuorten ja perheiden palveluiden muutosohjelma. Tämä on tämmöinen sisote-ohjelma. Ministerit tapaavat tällä hetkellä noin kerran kuukaudessa Lapen asioissa pohtiakseen ja antaakseen Lapelle sitä omalta osaltaan taustatukea. Lapella on hyvin iso ohjausryhmä, laaja ja laaja edustuksinen ohjausryhmä, joka puheenjohtajansa Maria-Kaisa Aulan kautta ohjaa, tukee, linjaa
arvioi, vie eteenpäin LAPEn muutosohjelmaa. Ohjausryhmä on jakautunut 4 jaostoksi näiden kehittämiskokonaisuuksien mukaisesti, ja kukin jaosto seuraa sitten sen oman kehittämiskokonaisuutensa osalta erityisesti sitä muutostyötä, mitä maakunnalliset hankkeet tekevät. Sen lisäksi, että meillä on aktiivinen laaja ohjausryhmä, LAPElla on myös tieteellinen neuvosto, jonka puheenjohtajana niin ikään Maria-Kaisa Aula toimii. Tieteellisen neuvoston tehtävänä on ensisijaisesti yhteisen teoreettisen perustan, että yhteisen lapsikäsityksen kirjoittaminen ja muovaaminen kärkihankkeen tarpeisiin. Ja varmaan ensi syksyn aikana olemme siinä vaiheessa, että pystymme ensimmäisiä tavallaan tuomaan julki näitä ensimmäisiä yhteisen lapsikäsityksen tekstimuotoisia linjauksia. No sitten, jos ajatellaan sitä toimeenpanoa, niin osaltani tietenkin sosiaali- ja terveysministeriössä hankepäällikkönä vastaan siitä, mutta tässä tänä keväänä sain itselleni työparin opetus- ja kulttuuriministeriön puolelle. Katja Bergbacka, nousisitko seisomaan ja voisit vähän esittäytyä? Eli nyt mulla on työpari OKM:n puolella, projektipäällikkö Katja Bergbacka. Ja me yhdessä erityisesti keskitymme tähän LAPEn toimeenpanoon. Toimeenpanon tukena, tai sanotaan toimeenpanoa valmistelemassa ministeriössä toimii LAPE-tiimi, jossa on edustus molemmista ministeriöistä, THL:stä, Opetushallituksesta ja Kuntaliitosta, joka valmistelee tätä toimeenpanoa ja valmistelee myös materiaalia ohjausryhmälle. Meillä on molemmissa ministeriöissä LAPE-tiimit, eli ne porukat, jotka siellä virkamiehinä tätä LAPE-työtä tekevät. Sosiaali- ja terveysministeriön LAPE-ryhmän virkamiehet ovat myös niitä henkilöitä, jotka ovat nimettyjä teidän maakunnallisten hankkeiden yhteyshenkilöiksi. Eli jokaisella sosiaali- ja terveysministeriön LAPE-virkamiehellä on 4-5 maakunnallista hanketta vastuullaan. Eli niitä hankkeita, joiden etenemistä he seuraavat erityisen tiiviisti, muun muassa osallistumalla mahdollisuuksien mukaan ohjausryhmien kokouksiin. Maakunnallisen muutostyön toimeenpanon tuesta vastaa THL, ja THL:ssä varsin isoa LAPE-tiimiä johtaa Arja Hastrup, joka jo tässä aamulla avasi tämän tilaisuuden. Muun muassa nämä LAPE-päivät ovat ensisijaisesti THL:n LAPE-tiimin järjestämisvastuulla. Ja sitten ihan kuvan ylälaidassa, siellä on sitten se olennainen, eli te 19 maakunnallista muutoshanketta, ja niiden yläpuolella vielä sitten kaikki ne lapset, nuoret ja perheet siellä ympäri Suomea, joita varten, mutta myös joiden kanssa me tätä muutostyötä teemme. Siellä kulkee vielä noita pieniä nuolia, jossa lukee, että raportoi, eli maakunnalliset hankkeet todella raportoivat hankesalkkua, muun muassa hankesalkkua käyttäen, ja se on sitten se väline, mitä muun muassa ohjausryhmäjaostot ja myös me toimeenpanosta ja toimeenpanon tuesta vastaavat henkilöt käytämme ohjauksen välineenä. Tässä koko kuva siitä näistä maakunnallisista hankkeista. Todella upea tilanne, että me teemme tätä koko Suomessa, me teemme tätä näin laajasti. Ja vaikka siellä on eri hankkeissa hiukan erivärisiä palloja ja eri määrä palloja, niin tässä kohtaa mä alleviivaisin sitä, että vaikka olisi vain yksi pallo, niin se tarkoittaa silti ensinnäkin laajaa muutoshanketta, ja se tarkoittaa sitä, että yhtään näistä kehittämiskokonaisuuksista ei voi viedä eteenpäin muutoin kuin huomioimalla myös ne muut kehittämiskokonaisuudet, vaikka ne eivät olisikaan varsinaisesti valittu maakunnallisen hankkeen kehittämistyön kohteeksi. Muutama sana vielä siitä toimeenpanon tuesta, josta siis THL ensisijaisesti vastaa. Täällä on ensimmäisenä ylhäällä muutosagentit ja projektipäälliköt. Muutosagentit olemme koonneet yhteen kerran kuukaudessa jo tammikuusta alkaen,
Ja nyt kesäkuusta alkaen samoihin tilaisuuksiin, osin ehkä rinnakkaistilaisuuksiin, tulemme kutsumaan maakunnallisten hankkeiden projektipäälliköt. Meillä on LAPE-päivät, joista nyt olemme siis toisissa LAPE-päivissä, ja näitä järjestetään kahdet keväällä ja kahdet syksyllä. Ja LAPE-päivät on nyt suunnattu nimenomaan maakunnallisille hankkeille, maakunnallisten hankkeiden toimeenpanon tueksi. Keväällä maaliskuussa, kun oli LAPE-konferenssi, ensimmäinen LAPE-konferenssi, niin huomasimme, että hiukan hämmennystä aiheutti se, että emme olleet onnistuneet viestimään riittävän selkeästi siitä, että mikä ero on LAPE-konferensseilla ja mikä on toisaalta LAPE-päivillä. LAPE-päivät on nimenomaan nyt siis suunnattu maakunnallisten hankkeiden yhteiseksi foorumiksi. Kun taas LAPE-konferensseissa, ne on ehkä suunnattu myös hiukan laveammalle yleisölle. Päättäjille, lasten, nuorten, perheiden palveluiden parissa työskenteleville päättäjille, vaikuttajille, kehittäjille. Ja siellä on ajatus, että niissä konferensseissa ehkä katsotaan myös hiukan vielä laveammasta perspektiivistä kuin pelkästään näiden maakunnallisten hankkeiden näkökulmasta. Siellä haetaan laajasti lasten, nuorten, perheiden ympärillä toimivien tahojen kesken yhteistä tahtotilaa, yhteistä näkyä eteenpäin. Me tarjoamme kaikille hankkeille hankekohtaista tukea eri lailla, verkkoklinikoilla, tapaamisissa, ministeriön yhteyshenkilön kautta. Yksi merkittävä tuki hankkeiden, maakunnallisten muutoshankkeiden etenemiselle ovat ne LAPE-ryhmät, jotka pyysimme nimeämään silloin jo viime vuoden puolella. Sillä mikään hanke ei, tai kehittämistyö ei etene, ellei sitä riittävässä määrin yhteisesti johdata ja niin, että kaikki toimijat ovat mukana. Todella merkityksellisiä elementtejä tuessa on myös arviointi, koulutukset ja viestintä. Sitten vielä muutama sana siitä sillan rakennuksesta. LAPE on oikeastaan sillan rakennusohjelma. Eli me teemme siltoja lasten, nuorten ja perheiden palvelukokonaisuuteen. Sillanrakennus on osa näitä maakunnallisia muutosohjelmia, niitä kehittämiskokonaisuuksia, joita te viette siellä eteenpäin. Perhekeskustoimintamalli on tapa verkostoida yhteen matalan kynnyksen palvelut. Ja se luo myös rakenteen, jolla verkostoidaan yhteen ne maakuntien järjestämisvastuulle siirtyvät sote-palvelut, kun taas sinne kuntien vastuulle jäävät palvelut tai seurakuntien ja järjestöjen palvelut. Samoin varhaiskasvatus ja koulu lapsen hyvinvoinnin tukena. Siellä tehdään hyvin paljon sisällöllistä kehittämistyötä yhteisölliseen ja yksilökohtaiseen oppilashuoltoon liittyen. Mutta myös tämän kehittämiskokonaisuuden ja sen, kuinka siellä vahvistetaan koulun ja varhaiskasvatuksen roolia lapsen nuoren hyvinvoinnin tukena, voi omalta osaltaan nähdä myös semmoisena valmistautumisena tulevaan sote-muutokseen, kun siellä vahvistetaan niitä yhteistyörakenteita maakunnan vastuulla olevien sote-palveluiden ja toisaalta kunnan sivistyspalveluiden välillä. Savoin erityis- ja vaativimman tason palveluissa siellä tehdään todella paljon sisällöllistä kehittämistyötä, mutta keskeisenä yhtenä ja yhteisenä punaisena lankana ja yhteisenä nimittäjänä on integraatio. Horisontaalinen integraatio, vertikaalinen integraatio ja myös sitten se, mitä me teemme monitoimijaisen arviointimallin yhteydessä. Tässä sama kuvana, eli LAPEssa luodaan tällaisia palvelurakenteita, jotka luovat siltaa maakunnan ja kunnan välille. Perhekeskukset, varhaiskasvatuskoulu ja erityis- ja vaativimman tason palvelut ovat tällaisia siltarakenteita. Tähän diaan on tuotu mukaan myös ohjaamopalvelut, joka on hyvin tämmöinen analoginen rakenne, joskaan ei kuulu varsinaisesti LAPE-työhön, mutta se on nuorisoikäisten osalta hyvin vastaava siltapalvelurakenne. Integraatiota viedään eteenpäin ja sitä täytyy viedä myös kansallisen tason kehittämistyönä. Eli
Myös kansallisella tasolla me teemme työtä sen eteen, että lasten, nuorten ja perheiden palvelut jatkossa muodostavat yhtenäisen kokonaisuuden, joita johdetaan yhtenäisesti. Meillä on siihen liittyen asetettu työryhmä selvittämään moniammatillista tiedonhallintaa, koska on todella tärkeää sen yhteisen tai se yhteinen toiminta kokonaisuus edellyttää sitä, että on riittävässä määrin toimiva mahdollisuus jakaa yhteistä tietoa lasten, nuorten, perheiden toimijoiden kesken. Aivan näinä päivinä tullaan asettamaan myös selvityshenkilöryhmä, jotka tulevat kartoittamaan näitä yhdyspintoja, uusia syntyviä yhdyspintoja, kun sote-palvelut siirtyvät maakunnan vastuulle ja osa palveluista, keskeisistä lasten ja nuorten palveluista jää kuntien vastuulle. Selvityshenkilöt tulevat kartoittamaan näitä tulevia yhdyspintoja, kuten myös sen uuden muodostuvan kokonaisuuden johtamista, yhteensovittavaa johtamista, verkostojohtamista. Kansallisella tasolla integraatiota edistetään myös uudistamalla toimintakulttuuria, sillä useinkin on niin, että itse asiassa ne suurimmat haasteet eivät ole siellä, nouse sieltä lainsäädännöstä, vaan enemmän ehkä toimintatavoista, toimintakulttuurista, joistain osaamisen vajeista. Ja myös näitä asioita me viemme eteenpäin täällä kansallisella tasolla, luoden sitä kautta pohjaa ja mahdollisuuksia tälle lasten, nuorten, perheiden palveluiden asiakaslähtöiselle kokonaisuudelle ja sen toiminnalle kokonaisuutena. Paljon meillä on tehtävää. Meillä on tämä ja ensi vuosi aikaa tehdä se, mitä olemme toimeenpanosuunnitelmiin kirjoittaneet, ja kuten sanottu, sen jälkeen kehittämistyö jatkuu. Siitä huolimatta, että on paljon tehtävää, meillä on myös paljon tekijöitä, ja me onnistumme, kun teemme tämän yhdessä. Kiitos.